Toivotetaan tervetulleeksi Soup the Loop. Soup the Loop soittaa meille kohta pari live-biisiä, mutta kysellään ensin vähän, että mitä kuuluu. Tässä on Mari. Moi. Terve taas. Mä haluan sanoa vaan meidän Jerelle terveisiä. Meillä on täällä kitaristi Tuura ja Jere on Oulussa. Hei Jere, me muistetaan sua. Älä vaan huku tai mene johonkin mettään oksentaa ja pissille niin kuin yleensä. Tässä on myös Raymond. Tää on ihan kuin tulis himaa oikeesti siis. Tää on aika mukava. Kiitos vaan. En sano. Ei suostu sanomaan sitä. Oh yeah. Hei, teillä on täällä tämmönen iso live-poppo taustalla. Eihän tää ihan normaali Soup the Loopille? Se alkaa ole nyt normaali, kun levy tulee 10. päivä, niin bändi on tässä nyt vähän valmistelee ja tää lähtee kiertueelle koko poppoa. Elikkä nää on vaan live-keikolla nää jätkät mukana? Joo, no kyllä ne edustaa kaikella muullakin tavalla itteensä, mut siis kyllä livenä nähdään. Niin eivät soita levyllä siis? Eivät soita levyllä, mutta seuraavalla varmasti. Teillä on myös kolmas jäsen tässä Soup the Loopissa, JS16, Jaakko Salovaara. Missä hän on tänään? Kattoo meitä telkkarista, tietenkin. Onks hän tämmönen taustahahmo, Mari? On, hän on meidän taustahahmo, kyllä. Että eihän sitä voisi laittaa tänne samalle lavalle, kun eihän sitä mitään tulisi, kun se on Turusta. Mitä se on? Turusta kotoisin. Turusta kotoisin. No näinhän se on. Turku on hyvä paikka itse asiassa. Siellä on helvetisti hyvännäköisiä miehiä. Jee! Yeah. Nyt seuraavaksi on teidän vuoro näyttää sitten musiikilliset taitonne. Olkaa hyvä, Soup the Loop. This is Soup the Loop. Hei, tapottaa voi kanssa. Soup the Loop.
Kiitos. Joo, no niin. Seuraava biisi, Gotta Get Away, on meidän seuraava sinkku. Ja se on erittäin hyvä. Kuunnelkaa, nauttikaa. Älä nyt tämä mainos, te tiedätte mitä tarkoittaa pakoväli päästä pois. Aivan. Mutta ei vielä lähetä pois. Heitetään tämä biisi. Okei, tän kerran. Housu. Siinä oli Soup the Loop. Kiitos pojille ja tytöille. Mennään pienelle katkolle ja sen jälkeen vielä erittäin kuumaa menoa Electric Circusessa.